Moi, mä oon... Niin, elikkä mä nyt taas sählään tässä jotain. Elikkäs... Mulle tulee tänne, mä vaan kerron tässä nyt yhden jutun, että mulle tulee tänne kyllä ihan kunnonkin petsivideoita sitten, kun mä kaivan taas kaapis ne petsitalot. Joo, elikkä niin. Ja sitten mä voin esitellä mun kaikki petsekki, vaikka samalla kun mä esittelen jotain mun tavaroista. Joo. Ei sit varmaan mitään muuta tässä ollut. Joo. Sori ja myös sori siitä, että nää on niin lyhyitä. Joo. Mut heippa!